mennään sitten lumilautailussa eteenpäin. Eli Pekingissä Matti Surhamari teki sen, mitä 2000-luvulla ainoastaan Leo-Pekka Tähti on aikaisemmin tehnyt, eli pystyy voittamaan oman lajinsa kaksissa paralympialaisissa peräkkäin. Eli Matti Surhamari, tervetuloa haastatteluun tänne. Paracrossissa kultaa, pankeslaalumissa hopeaa Pekingissä. Ja taas tässä näin kultamitalin laskua, niin mennään videolta katsomaan. Ja ennen kuin mä sitä video päälle, niin kysyn Matilta, että kuinka monta kertaa olet nähnyt tuon kultamitalin laskun? No kyllä se muutama kerran on tullut nähty. Niin, en sitä nyt hirveästi itse ole mennyt katsomaan, että miltä tämä nyt näyttää. Mutta kyllä sen muutamassa yhteydessä on päässyt näkemään. Ja kyllä se kylmiä väreitä antaa, että hienosti se meni. Ja juuri toi, minkä tuossa äsken sanoit, että Lepen jalanjäljissä, niin se on toinen asia, mikä antaa kylmiä väreitä. Mutta katsotaan vielä kerran, miltä se on. Todella vaikeaa peräkkäin voittaa, ihan on sitten olympia tai paralympia uudesta kyse. Kun mennään tuon videoon, niin saat kertoa siinä muutolla hiljaa vähän, että minkälaisia tunteita tai mitä siinä tapahtuu. Joo. Ole hyvä. No joo, siinähän youngstereiden kanssa ollaan Nestorit päässyt kisaamaan tuonne porttiin, että muut on 2-2 ja itse 3-5, niin kyllä siinä sai aistittua, että ehkä poikin hermosti pikkasen enemmän kuin itteeni. Tiesin, että tässä näkee just, että sumppu tulee tuohon ekaan käännökseen, että se pitää ottaa varmasti, että jos sieltä saa linjan, niin sitten oli kyllä tunne, että Haukkala Juha oli laittanut pulkat sillä liukkaaksi, että ei siitä tarvinnut huolta kantaa, ja tuossahan sitä jo näkeekin, että ero alkaa tulla, kun pääsee niin vauhtia tekemään. Että kyllä se oli toi startti ja ensimmäinen käännös, mikä oli ne kriittiset hetket, että siinä piti olla tarkkana ja niin kuin malttia. Tämä rata oli sitä niin kuin juuri nimenomaan sitä malttia ja sellaista, että pitää laskea loppuun asti. Kyllä tuossa oli, ehkä tuossa niin kuin pari vikaa käännös tuli vähän liian maltin vettyä, että Garetti sieltä otti kiinni, että rupesi vähän hiilostaa, mutta oli semmoinen vahva olo, että kyllä tästä niin kuin ykkösenä viivalle päästään, ja oli se ihan älytön fiilis, että tuosta sitten, kun asia tajus, niin kyllä purkautui tunteet aika kovastikin. Ja sieltä tiimikaverit juoksee Beni ja Buffin kanssa liha kasa siihen maalialueelle, niin olihan se uskomatonta. Kuten Tuomas sanoi, niin tämä on hyvin harvinaista, että pystyy tällä tavalla uusimaan tämän paralympiakultansa. Kertoo ehkä siitä, että sä oot tosi hyvä kilpailija, vai mitä? Mikä susta tekee niin hyvän kilpailijan? No joo, onhan siinä varmaan aika montakin osa-aluetta, mutta varmaan hyvän kilpailijan tekee se, että on niin kuin on jo saanut kisata tosi paljon ja on saanut kokea sekä onnistumisia että niitä isoja epäonnistumisia. Ja me koen itse omalla urheiluurallani, että ne juurikin ne suuret epäonnistumiset, ja kun asiat on mennyt mönkään, niin se on niin kuin kouluttanut minua ehkä kaikista parhaiten. Ja sen takia sieltä on niin kuin ehkä saanut ne sellaiset niin kuin voimavarat sitten niihin niin kuin kisoihin, että sen osaa niin kuin kääntää niin kuin hyödyksen sen kaiken sen jännittämisen ja hermostuneisuuden ja muun. Me sanoisin, että kisakokemus ja ne kaikki onnistumiset ja epäonnistumiset on tehnyt myös sen hyvän kisajan sitten, että mikä tuolla Pekingin starttiportissakin sitten ehkä näkyy. Niin, ja noista tiimistä on puhuttu jo tuosta Piispasen kanssa, ja tuossa näkyy hyvää työtä, eli tiimikaverit, kilpailijat eivät olleet suomalaisia, vaan hyvin kansainvälinen tiimi on tuo tiimi, missä viime vuodet ovat harjoitellut, eli siellä on urheilijoita sun lisäksi Australiasta, Kanadasta, valmentaja ruotsalainen, ja kuten kuvasit Heikkala, pulkan voitelija, eli lumilaudan voitelija, suomalainen siinä mukana, niin kerrotko vähän jotain tästä tiimistä, että miksi toi on niin kova?
No joo, silloin Korean jälkeen niin Koreaakin mentiin jo niin kuin kansainvälisessä tiimissä. Silloin tehtiin hollantilaisten kanssa yhteistyötä, että Vivian Mentelin kanssa oltiin samassa tiimissä ja Marijn Cook oli kanssa siinä. Siinä meitä oli kanssa kolmilaskija silloin. Ja Korean jälkeen sitten hollantilaiset rupesi jäähyttelemään ja siellä menestyksikäs ura loppui Vivianilla ja muuta. Ja sitten piti vähän katsoa uusia kuvioita. Ja coachi Vainaan kanssa, Vendeli Mikon kanssa mietittiin sitten, että mitä uusia suuntia, että se on aina helpompaa, kun on niin kuin treenikavereita ympärillä ja se on niin kuin, produktiivisempaa se tekeminen ja muuta, niin sitten aika oli oikea, että saatiin vähän ausseja siihen ympärille ja Babsi Kanadasta mukaan ja heti Korean jälkeen siinä oli vähän enemmänkin tiimikavereita, mutta sitten se muotoutui tähän loppuun niin kuin näin, että Benny ja Babsin kanssa oltiin 300 urheilijat ja Pääri valmentajana ja Haukkala sitten lautahuoltajana, pulkanvoitelijana siellä, niin se me saatiin äärettömän tiivis tiimihenki siihen ja semmoinen tosi hyvä niin kuin työilmapiiri, että joka ikinä treeni kun tehtiin, niin saatiin puskettua toisiamme eteenpäin, että Benny ja Babsi siinä nuoruuden innolla ja liekillä paino menemään ja itse ehkä sai tuotu ripauksen sitä viisautta ja vanhuutta siihen niin kuin tiimiin, niin se oli niin kuin hyvä kombinaatio, millä sitten menestyttiin sekä MM-kisoissa että sitten paralympialaisissa. No, sä oot, Matti, voittanut sun urallasi jo lähes kaiken, ja meitä kaikkia totta kai kiinnostaa kysymys, että tulemmeko näkemään Matti Suurhamarin myös Milanon paralympialaisissa vuonna 2026? Joo, minä olen yrittänyt väistellä parhaani mukaan tätä kysymystä tässä koko kevään, ja joka ikisessä haastattelussahan se on sanottu. Ja vielä en ole julkisesti mitään sanonut, ja annoin tällä kaudella annoin itselleni luvan, että sitten kun Pekingiin päästään ja Pekingi on taputeltu, niin sitten annan itselleni luvan rauhassa miettiä niin kuin tulevaisuutta ja elää hetkessä ja fiilistellä. Ja sitä on kyllä fiilistelty mitskuja ja juhlittu ja käyty tiimikavereiden kanssa Norjassa laskee putikkaa ja kaikkea mahdollista. Että kyllä ne rupeaa pikkuhiljaa tässä niin kuin kirkastumaan ajatukset tulevaisuudesta, mutta eiköhän siitä varmaan ihan tuossa piakkoin sitten tiedoteta, mitä tulevaisuus tuo, mutta nyt ei tässä hetkessä ole siihen vastausta. Joka tapauksessa lämpimät onnittelut vielä paralympiavoitosta ja kaikkea hyvää sinne tulevaisuuteen, mitä se sitten sinulle tuokin tullessaan. Kiitos haastattelusta. Kiitos.